Ja Tampereen Sabrante 1 ja laituri Jura Kulkuntaiden oikealla puolella. No niin, se olisi Moveksi tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa aiheena meillä Helsingin maatalouskonemessut taas kerran. 2024 nytten ja nyt on torstaipäivä. Mä teen luultavasti kaksi eri videoa nyt torstailta ja perjantailta eri videot. Ja nämä tulee olemaan vähän erilaisia, mitä nämä nyt on viime vuosina ollut. Tuntuu niin kuin, että nämä mun messuvideot, mä oon niin kuin vähän liian paljon koittanut saada niin kuin kaikkia näille videoille. Mutta mä koitan nyt tehdä sillä lailla, että mä ehkä enemmän paneudun johonkin tiettyyn. Mä en pyri nyt tällä kertaa niin kuin esittelemään ihan kaikkea, mitä se on ollut, vaan nyt mennään eri touhulle. Tää on myös toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Savonian ammattikoulun kanssa. No tässä heti ensimmäisenä olikin, missä kuvasin, niin oli vähän uutuutta. Tää on niin kuin tullut tumen nimelle tällainen Harrow D lautasmuokkain. Ja siinä on oikein kunnon jykevä vetoaihel ja tätä vedetään hinattava lautasmuokkari, mutta vetokoukulla, ainakin tässä mallissa. Ja siitä vähän voi katsella jotain speksejä. Totta, mä en oo puhunut liian lujaa. Joo. Pitää jatkossa koittaa vähän varoa, mutta mikä tässä on mun mielestä niin kuin erikoisuus, niin täällä on tää takana tää pyörästö, niin täällä on niin kuin tällainen. Makee se näinkin on tää toteuttaa ja se samalla niin kuin sitten kun sitä vedetään ja näin, niin se on aina näitä, niin kuin näiden pyörien varas ja on siinä tosiaan muutama pyörä, että se on mielenkiintoinen, sanotaan näin. Otetaan tälleen ihan pikaisesti tästä Agrimaata. Esiteltiin erittäin hyvin ja kattavasti muun muassa tätä Gramben upeita mahtavaa isoa puskukärryä. Ja totta kai täällä on Petnaria ja muun muassa tämä iso Omega, mikä tämä oli, Omega hetkinen. Omega OO 6000 FL, oikein lippulaiva kylvykone, niin se on. Sai hyvät esittelyt, oli oikein mukava. Täällä kun on tää Amskin ajama S-sarjalainen. Tässä on ehkä ainakin toistaiseksi omasta mielestä messujen komein raktori. Yhtä aikaa sopivan söpö, mutta silti niin päheä ja nätyt renkaat, vielä vähän vielä noita rengasmerkkejä ja kaikkea. Onpä hei. Täällä on Fendin puimuriin asennettu Farm TRX:n sato- ja kosteuskartoituslaitteistoa. Anturit asennettu olisi kaikkiin puimureihin. Tässä käsittääkseni niitä nyt on. Mä tuun saamaan luultavasti tuosta joukolta pian esittely ja katsotaan saako kuinka paljon sanoa enemmän, mutta mä luulen, että tässä on niinku niitä anturia. Jonkinnäköinen kaksinapainen liitin. Tämähän on muuten Deutz-liitin, tai ainakin hyvin samannäköinen. Tässä on muuten tässä sama fentti yhä. Niin. Gerinhoffin pöytä. Merkkinä ja mallina itselle kyllä aivan uusi tuttavuus. Voi olla, että ei ole itsessänsä uusi, mutta esimerkiksi Farming Simulatorista ennen en ole nähnyt vähän Honeybeen. Hanokummakki on sinänsä tummia, mutta äkkiä olisi luullut ehkä Honeybeen pöydäksi, mutta ei niillä ehkä. Mä en tiedä, onko niillä näin pieniä heittomerkissä. Hyvä kuin pieni, 6-metrinen. Joo. Joo, täällä ollaan tutkimassa, eli me laitetaan tänne viljaelevaattoriin, mikä vie viljaa sitten tuonne säiliöön ja kosteusanturi sitten tänne kello 7 suunnille. Pohjaluukkuun. Joistain puimureista löytyy teoriassa jo niin kuin reijälle paikka valmiiksi ja joihinkin joutuu sitten poraamaan, mutta siihen on hyvät suunnitelmat ja ohjeet, miten asiat hoidetaan. Pitää vielä tuosta kysyä, koska
teoriassa tarvii sen GPS:n, että riittääkö esimerkiksi meillä Sampossa se, mikä F-Dynamicsin siinä on, saako se siitä jotenkin sen signaalin vai tarviiko se aina tavallaan sen oman. Ja sitten jos asentaisi meidän vaikka kumpaakin Sampoa, niin kuin toisessa ei ole, niin tosiaan miten ne eroaisi ne asennukset sitten, tosiaan se GPS, mutta miten se toteutetaan? Et kyllä siinä tulee aina mukana se GPS-touhu, mutta siinä on Sampo ja jatketaan kierrosta. Tässä on muutama multivan äijäs, mihin on ihan hyvä määrä näitä piikkiriviä, mutta näyttää silti kauhean tihiältä, mutta no, on vaan ollut niin paljon ongelmia äkeenkaan, että se tukkii, mutta luulisin, että muokkaa hyvin, kun jos laskin oikein, niin tässä on 9 piikkiriviä. Meillä on myös 5. Ellen on ihan väärässä, niin tää on tää on vähän niinku 2 ajokertaa kerralla. Vois sanoa näin, jos se nyt on tosiaan yhtä tihiä. Viereisessä on näköjään sitten asennettu Hevan piensiemen kylvölaite. Voi olla aika hyvä idea muuten tuokin. Mutta kyllä me se varmaan ehkä korjataan se junkkarin piensiemen ongelma, mikä meillä siinä yhä on, tai korjautetaan. Voi olla, että ei ole iso asia, mutta toki se voi olla näin ihan järkevä systeemi, että äestyksessä se jo laittaa. Ja tämä nyt on vissiin, taitaa olla itse asiassa, onko tässä ne erilaiset piikit, että tällä voi sitten suoraan sänkeä. Tällainen välihuomio, niin Elhon tämä nimellä tarkkuussilppuri sitten, niin tuo kyllä tuossa oikeasti nimittäin. Vähän vaikuttaa hepposalta, mutta joo, se on messu mielessä tietysti, että näkee tuonne, minkälainen systeemi on. Unianen kyllä tienneen tekevän myös kyntöauroja tai paluuauroja. Joo. Teoriassa ne joutaisi meillä vähän isommat olla, että niitä viittisi enemmän käyttääkin. Että nyt mennään sillä mitä on. Tänne ei nääkään taida olla. Onko nää sen leviämmät? Onko näissä säädettävät? Mä en noista. Onko se tossa? Mitä tässä luki? Oli sen mekaanisesti säädettävä. Se on ilmoitettu 3,5 senttiä, 40 ja 4,5 senttiä. Junkkarillahan on tullut brändiuudistus. Mielestäni näyttää niin kuin vielä nätimmältä tämä uusi luukki. Tässä nyt on esimerkiksi W600. Ja sitten täällä on uutuus Elite. Oikeastaan pitää tutustua, että mitä uutta tässä tavallaan se niin kuin onkaan. Ja sitten tää on kyllä aivan mielenkiintoinen tää uusi R-sarja. Tässä nyt on 4-metrin R400C. Niin tää on nyt käsittääkseni niin kuin tavallaan edullisempäähän semmoista suorakylvemahdollista konetta sitten. Kaikki täällä ilmoittaa hinnat alvi nollana. Ei tule sitä 1,5% siihen hintaan vielä lisäksi. Mutta kaikki tuntuu täällä sitä tekevän. Niin hankkijalla on täällä tämä Agseed. Tai miten tämä pitäisi sitten sanoa, niin tämä on mä tästä vähän kyselinkin tuossa jo ennemmin, että kuinka saisi koeajoa, mutta ei nyt vielä ainakaan ennen Helsingin messua, niin katsotaan, tämä on. Totta kai itseä kiinnostaa, kun kaikki täsmäviljely sun muu. Vaikka siis en väitä, että en tykkäisi ajaa traktorilla ja tehdä niitä traktorilla niitä töitä. Mutta tämä on silti erittäin mielenkiintoinen ja kyllä mä näen tulevaisuutta tietysti näille, että pystyy tavallaan yhtä aikaa sitten, vaikka nyt esimerkiksi tässä, kun lautas muokkaan perässä, niin pystyy sitten tämä vetää lautasta ja sitten itse tulee kylväkoneen kanssa perästä tai kuinka nyt vaan. Ja
Mutta toistaiseksihan näissä vähän taitaa olla ongelmana se siirtoajo tiellä, että kun eihän tätä nyt saa itse laittaa tiellä ajamaan ja että miten siirret tämän, painaa paljon ja semi-iso. Mutta tulevaisuutta. Kysymysmerkkiä vielä on. Uutuustuote, kultaa. Aika mielenkiintoinen väri. En tiedä mistä lähtee, mutta klassia on saanut ei-klassin värisenä. Oon mä ehkä joskus näin, ei vaan muista. Mä näin niinku livenä puhutaan. Täällä on Alpego. Kävin siellä jututtaa. Aina pitää kyllä tuttua jututtaa. Siitähän nämä messut on kyllä ihan parasta. Kun näkö tuttuja ja käydä jutuus. On hyvä. Vähän tuttuja koneita. Tätähän tuossa tuli vedettyä ja siellä on noita automaattiohjauksia. Mielenkiintoinen pöytä tässä Yondeessa. T6-800 taitaa olla malli. Ensinnäkin toki aika tosi iso, mutta pisti silmään, että siellä ei ole ollenkaan tuota syöttörumpua, mikä onkaan nimeltänsä. Toki tuolla nyt on tommonen, mutta se on ihan vaan matolla muutamissa osissa, mutta kuitenkin Hydraflex RD35F. Ja täällä nyt meillä olisi tää Savonian piste, mistä oli tarkoitus tehdä. Savonian ammattikorkeakoulu ja Iisalmessa löytyy tämä luonnonvara-alan touhu. Mennään juttelemaan asiasta, nimittäin salaaja asiasta. Joo, terve vaan. Kahelinin Miika Savonian ammattikorkeakoululta. Toimin siellä maatalousteknologian lehtorina ja sitten myös monenlaisissa hankkeissa mukana. Ja yksi mielenkiintoinen juttu, mitä me on nyt tehty, niin on tuossa Smagri-hankkeessa tämmöinen säätösalaojituspilootti, joka tehtiin Savonian luonnonvara-alan, ympäristöteknologian ja digisentterin kanssa yhteistyössä. Smagri-hankehan on tämmöinen mielenkiintoinen lyhenne, mistä tämä tulee, pitää ihan luntata. Joo, se on hyvä. Climate Smart Agriculture Improving Agricultural Water Management for Climate Change Adaptation. Eli suomeksi sanottuna pyritään ilmastonmuutoksen mukanaan tuomiin äärisääilmiöihin löytämään lääkettä. Kuinka niistä selviää? Aivan. Kyllä. Ilmastonmuutoshan, kaikki puhuu ilmaston lämpenemisestä, mutta meillä se näkyy aika pitkälti sillä tavalla, että erilaiset sääilmiöt, ääriilmiöt yleistyy. On pitkiä poutajaksoja, ei sada vettä, ja sitten kun sataa vettä, niin sitä sataa kasapäin. Ja sehän on peltoviljelyssä aikamoinen haaste, koska kasvillisuus tarvitsisi jatkuvasti kasvaakseen sitä vettä itselleen, jotta se pystyy ottamaan ravinteita maasta, jotta ne maahan laitetut tuotantopanokset tulisi hyvin hyötykäyttöön ja näin poispäin. Säätösalaitus voi olla tähän yksi ratkaisu. Kyllä. Sehän käytännössä tarkoittaa sitä, että normaalissa salaojituksessa niin salaojaputkia pitkin peltoa kuivatetaan, eli sieltä lasketaan vettä pois. Säätösalaojituksessa se laskuaukko, mistä se valuu sitten sinne valtaojaan se vesistö, niin se korvataan tämmöisellä säätökaivolla, jossa panotetaan sitä vettä. Eli keväällä käytännössä annetaan sen pellon kuivua niin, että siellä pystyy työkoneet kulkemaan. Sen jälkeen laitetaan padotus päälle, että jos kesäaikaan tulee vettä, niin se säilyy siellä kasvien käytössä. Eli pyritään sitä pohjaveden pintaa pitämään riittävän korkealla, jotta kasvit saa sieltä jatkuvasti vettä. Ja tähän tarvitaan tietysti sitten jonkunlaista automatiikkaa tai älyä tai sitten viljelijän omia jatkuvia toimenpiteitä, että näitä säätöjä tehdään. Ja meillä tässä hankkeessa sitten tehtiin tähän semmoinen etähallintasovellus, jota voisi tuosta vilkasta kännykälläkin toimii ihan mukavasti. Eli tämän avulla viljelijä pääsee katsomaan, meillä on tuossa karttakuva siitä lohkosta, niin pääsee katsomaan, meillä on siellä maaperäantureita, jotka kertoo koko ajan tilannetta sieltä, niin kuin tälläkin hetkellä tuo anturi on 15 sentin syvyydessä siellä, maaperän lämpötila on 5,3 astetta, kosteus 41,5. Ja näiden avulla viljelijän ei tarvitse siellä pellolla käydä katsomassa tilannetta. Hän pääsee katsomaan suoraan täältä sovelluksesta, mitä sinne kuuluu. Sieltä löytyy myös sitten sääasema sieltä pellolta, joka kertoo säätilanteen ja tulevan sääennusteen. Ja
sen lisäksi sitten tietysti se säätökaivon ohjaussovellus, eli täällä pystytään padotuskorkeutta tuollaisella liukurilla nyt sitten säätämään, että jos halutaan laskea vettä pois tai padottaa pellolle, niin se voidaan tehdä kotisohvalta kattoon ja kuitenkin perustuen siihen oikeaan dataan, mitä siellä pellolla sitten on. Eli tällä tavalla voidaan sitä vesitilannetta siellä pellolla sitten näppärästi säädellä. Tietysti tähän liittyy myös tämmöisiä ympäristönäkökohtia tähän säätösalaisuukseen. Totta kai niin kun se tuotantopanoksen hyödyntäminen tällä vesitilanteen säädöllä niin on yksi hyvä juttu. Ne ravinteet päätyy sinne kasveihin, minnekä niiden kuuluu niin, päätyä. Mutta toinen juttu on sitten muutamia tämmöisiä erikoistilanteita, kuten esimerkiksi turvemaat. Siellä pyritään pitämään vesi korkealla sen takia, että se turve ei pääse maatumaan, eikä pöllyttämään hiilidioksidia sitten ilmakehään, joka on kasvihuonekaasu. Mm-hmm. Siellä on se suurempi se syy, turvemailla ei niinkään sitä semmoista kuivuusongelmaa ehkä kuitenkaan esiinny tyypillisesti. Että siellä pyritään tätä maatumista sillä vedenpinnan nostolla estämään. Ja sitten toinen on tämmöiset vanhoja merenpohja-alueita, missä on tämmöisiä happamia sulfaattimaita. Siellä maaperässä on sellaisia kerroksia, sellaisia ainesosia, jotta jos se pääsee kuivumaan ja sinne pääsee haveen kanssa tekemisiin, niin sieltä rupeaa vapautumaan erilaisia rautayhdisteitä, metalliyhdisteitä, muitakin sitten siihen kuivatusveteen. Ja jos se päätyy vesistöön sitten lopulta, niin se voi aiheuttaa jopa kalakuolemia, se on ympäristöongelma. Ja niinpä näille niin kuin turvemaille ja happamille sulfaattimaille niin maksetaankin erikseen tämmöistä lohkokohtaista tukea säätösalaisuuden toimintakunnossa pitämiseen ja sillä sen säädön toteuttamiseen. Tokihan muutenkin salaojitukseen saa investointitukea, että se on ihan sillä tavalla vähän auttaa viljelijöitä tekemään niitä asioita. Ja meillä alkaa kotimaassakin olla toimijoita, jotka tekee näitä säätösalaituskaivoja ja näitä venttiileitä sekä myös sitten niitä altakastelujärjestelmiä. Säätösalaitus mahdollistaa myös sen, että jos sitä vettä ei tule taivaalta, meillä on vieressä vesistö, voidaan sinne säätökaivoon pumpata vettä ja nostaa sitä sinne pellolle sitten sen salaojaston kautta. Toki vettä pitää olla paljon, jos ajatellaan, että semmoinen 100 millin sadetusta vastaava vesimäärä pitäisi sinne ojastoon saada, niin se tarkoittaa hehtaarilla noin 1000 kuutiometriä vettä. Joo, se ei ole mikään pari lietekärrystä. Ei, sitä ei lietekärryllä kannata lähteä ajamaan. Täytyy olla vesistö vieressä, mistä se voi joko valuttaa, taikka sitten aurinkokennokäyttö sillä pumpulla pumpata. Että näitä on jo olemassa. Toimii ihan mainiosti. Kyllä. Meillä viime kesänä tässä hankkeessa tosiaan oli semmoinen 14 hehtaarin lohko tuolta Nerkolta Lapinlahdelta, jossa tätä testailtiin. Ja testailtiin nyt ehkä, sanotaan se mikä siinä onnistui, niin tämä konsepti. Kuinka se pitäisi tehdä ja kuinka se etähallinta voidaan toteuttaa helposti ja näppärästi ihan hyllystä löytyvällä halvalla tavaralla. Että se on niin kuin sillä lailla helppo. Viime kesä oli taas sitten säädön kannalta ongelmallinen, koska taivaalta ei vettä tullut. Ja tässä kohteessa meillä ei ollut altakastelumahdollisuutta. Mutta saatiin kuitenkin tämä konsepti kuntoon ja toivotaan, että saadaan tälle hankkeelle jatkoa. Yhdessä vuodessa tällaisia asioita on aika turha lähteä testaamaan, koska vuodet ei ole veljeksiä. Että tässä just yksi kaveri kertokin tämmöisen hauskan vitsikysymyksen, että tiedätkö mitä yhteistä on mäkihypyllä ja maanviljelyllä? Molemmat on ulkoilmaurheilulajeja. Kyllä. Siinä seassa on tuota... Kyllähän sinne pellolle kasvelemaa. Kaikkia pitää muistaa kokeilla. Maataloustaroikin Mattilakin on täällä Ylistarosta siitä ihan likeltä. Mitä muu? Täällä on karaveilla tuttuja ja Transfarmikin siinä. Finet. Jos jossain on oikein tutustuin, tekevät itse, kokoavat siis painepesureita monenmoisia. Kaikkiin pesutarpeisiin voi sanoa erittäin monipuolisesti. Myös tällaisia, että on itse suunniteltu ja sitten teetätetään niin kuin Italiassa. Ja, oliko se Italiassa? Joo, ja saa sitten vaikka nyt sitten Kärsärille kilpailijaa. Mutta kiva, kun löytyy meillä Suomesta tällaistakin osaamista. Tampereelta käsiin, joo. No niin. Se alkaisi nyt kyllä ole päivä pulkassa tältä osin, kuten nyt nähdään. Niin. Mutta parasta tosiaan on ehdottomasti näillä messuilla. Kaikkien
siis ihmisten kanssa kanssakäyminen, jutteleminen, vanhoja tuttuja, uusia tuttavuuksia. Hauskaa on ollut ja mukavaa, kun vielä pääsee huomenna tänne käymään. Katsotaan, minkälaista settiä saadaan huomenna aikaan. Niin vaan, siitä tulikin 20-minuuttinen video. Mä tossa editoin täällä hotellilla tämän video heti ja koitetaan saada heti YouTubeen. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin metsi kittää kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videoissa, missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka moi. Moi moi. Piu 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 ja tervetuloa katsomaan huomisen videon.